Moikka, minä olen Pöykön Jaana. Ja minä olen Pöykön Matti. No, me ollaan täällä Pöykön tilalla. Vikajärven kylässä ja me ollaan pidetty lypsykarjaa täällä vuodesta 2001. Ensin piettiin 5 vuotta tuolla 20 lehmän parsinavetassa ja sitten siirryttiin tänne uuteen navettaan. Rakennettiin uusi navetta ja nyt ollaan oltu 15 vuotta täällä. Ja robotti meille on tullut lypsämään 2011. 2011? Joo. No, meillä on yhden robotin lypsykarja tilaa, tuotetaan maitoa ja välitysvasikkoja ja tämmönen perustila nykyään täällä, että ja miksi maitoa tuotetaan, niin kyllähän siinä perinteet tietenkin on osaltaan ja sitten kyllä se ehkä parhaiten maataloudesta tänne Lappiin sopii, että täällä ruoho kasvaa kohtuullisesti ja en tiedä. Kyllä se olosuhteet ja perinteet ehkä ne on ne, miksi tuotetaan. Lähtökohtaisesti tähän koko luokkaan olen tyytyväinen ja näihin olosuhteisiin täällä navetassa. Ja sitten mitä tuohon viljelykseen tulee, niin kyllä me nyt ollaan tehty muutoksia, ollaan siirrytty käyttää lietelevityksessä ja rehunkorjuussa urakoitsijoita, niin siihen muutokseen olen tyytyväinen. No, minä olen tyytyväinen semmoiseen asiaan tänä kesänä vaikka, että lapset on ollut meidän apuna täällä ensimmäistä kertaa molemmat ja ollut tosi kivaa kesää niiden kanssa täällä touhutaan ja tehdä töitä. Kyllä se vaikea on sanoa, mutta no varmaankin maitoa tuotetaan täällä. Että onko sitten koko luokka tämä, ollaanko pysytty tässä vai laajennettu, niin sitä en osaa kyllä sanoa. Että vähän haluttaisikin laajentaa, mutta minusta tuntuu, että taas, että se saattaisi pysyä tässä ja se sopimusmääräkin vähän niin sitä tietenkin rajoittaa, mutta niin. En tiedä, katsotaan. Ehkä hyvillä mieli ja positiivinen asenne on hyvä, että niillä pärjää jo tosi pitkälle. Kyllä. No kyllä tsemppiä tarvitaan maatalousa, että katsotaan taaksepäin, niin ollut voi vuoret ja Ruotsiin muutto ja kaikenlaisia vaikeitakin aikoja on ollut, mutta on ollut niitä hyviäkin aikoja, että eiköhän tästä vielä maataloutta täällä Lapissakin harjoiteta 10 ja 20 vuoden päästäkin, että sitä positiivista.